Ja näin lähdettiin liikkeelle ja siellä sitten pitäisi olla Teemu Kejosen tuossa, mutta näyttäisi kyllä siltä, että siellä on Mykkänen menossa tuolla takaisuudella, mutta me ei tiedä, kuka se sitten on, mutta pöytäkin mukaan siellä pitäisi olla Teemu Kejosen ja sitten Ville Kivinimi kyllä menee omia menojaan tuolla kärjessä. Ja nyt kun Moukasekin takalaisena tulemaan tänne pääsuorille, on eroa syntynyt jo suhteellisen reippaasti. Ja naisten joukkueessa Julia Taurenni mukavasti viesti ja Henrik Petäniemi, Niko Kalleukoski siinä kamppailee tuosta nuorten 19 sarjan mestaruudesta. Ja hyvin se tulee kohti vaikka Liikiviini näyttää joita julkisen matkaan. Ja Liikiviini siinä tuolla ensimmäinen vaihtoon. Koko loppuun noin. Ja Olu-Pekka siinä sitten tekee viinaryhteydet ja lähettää Janne Kämän matkaan. Kenään Janne Kämä sai viestin ja tämä on sellainen urakka, josta ei välttämättä heillä selviä. Mielestäni se kova matka. Ja nyt siellä on matkalla Joonen Lyly ja Aventsi Honkovuori. Ja Honkovuori menee siinä saaren puolustuksen väliin. Eli kolmantena Joonen Lyly jatkaa hyvää menoa siinä. Miesten 19 sarjan kakkososuudella ja Aleksi Honkavuori ja sitten miesten kilvassa on Janne Kämä siinä nostanut jo miesten joukko, ettei mene ylemmäksi. Ja tässä tulee sitten Jouko Juntunen ja lähettää Ari Kauppisen matkaan miesten 4x4 viestissä. Kuopion reippaan joukkueeseen johtaa ylivoimaisesti. Ja siinä Joonen Lyly tekee hyvää työtä, lähettää siinä oran. Mikko Teoda on menossa ja Janne Kämä lähettää sitten siinä Joel Holman matkaan ja näin Jiito Uunin miesjoukkue on siinä sitten saavuttamassa näitä juniorjoukkueita, eli siellä on Rikrien joukkuetta eteenpäin Jiito Uunin ykkösessä ja maalissa kai tällä lähtöpaikalla Miika Kimkinen odottaa ankkuriosuudella. Ja Paavo Laitinen vie Jiito Saarin puolustusjoukkuetta ja Joonas Rinne sitten lähtee ankkuriosuudelle. Kun sieltä on Ari Kauppinen kääntänyt jo pääsuorat, tulee erittäin hyvä näkös lähettää Matti Reppäsen matkaan. Ja tässähän se mennään oikein kunnon pausia, 2.35 suunnilleen aikaa. Ja kun siinä mennään 50 sekuntia, niin siinähän tulee kunnon aika tuossa viimeisessäkin osuudella, kun tehdään hyvää työtä. Oras Mik pitää siinä sitten kuitenkin pitänsä ja siinä lähtee sitten matkaan Taneli Monni ja hyvää näkös lähteekin. Ja sitten Saarien vaihtaa siinä Paavo Laitinen ja Joona Rinne. Ja Joona Rinne ainakin jaksaa tämän johtan varsin hyvin ja nättiä nättiä askelusta hänen siinä. Ja siellä menee sitten takasuoralla. 19 sarjan kilpailusta tässä lähti sitten matkaan Johanna Oksanen ja Mika Jahkola toi viestin ja häntä ennen sitten Emmi Mäkinenkin teki tuon oman osuutensa. Ja sieltä sitten Matti Reppänen kaartamassa jo käy tulossa maalit. Ja näin maalissa hyvä aika, 3.25.05. Ja siinä sitten Kuopion reippaan miehet maalissa. Ja nyt sieltä tullaan sitten tässä näin. Mikko Kivikinen tuo 19 voittoon Jiito Uun. Ja siinä sitten pinniin maaliin Jiito Uun Taneli Monni. Miesten joukkue sitten Saarijärven puolustuksen Joonas Rinne. Ja vielä naiset tuolta kaartavat kohti maalia. Johanna Oksanen on sieltä tuosta.